Palautteessa oli se, että kun en ei ollut ikinä saanut ostaa irtokarkkeja, niin silloin päätin, että tämä tyttö on pakko löytää jostain, että voidaan hänelle järjestää tuollainen gluteeniton irtokarkkitapahtuma. Oli se mahtavaa, kun kuulin, että tämmöinen voisi järjestää. Tunne tästä pop-upin perustamisesta oli tosi yllättynyt ja riemullinen ja semmoinen, että tulipas tästä nyt iso juttu. Silloin kun Enni äiti soitti mulle ja ilmoitti itsestään, niin hänellä oli kaiutin päällä. Ja kyllähän se lapsen riemu, mikä siellä taustalla kuuluu ja se huuto, niin kyllä itsekin siinä herkistyi kyllä tosi kovaa sitten, että tietää kuinka tärkeää se on lapsille tuommoinen, että pääsee ostamaan irtokarkkeja. Gluteenitonta irtokarkkeja ei ole myynnissä, koska kauhoista voi tämä vehnäpöly mennä sinne ja kuitenkin on irtotavarasta kyse ja kaupassa myydään paljon muutakin, niissä on vehnää. No oli se kiva, ettei niinku tarvinnut koko aikaa siinä, että onks nää gluteenittomia, vaan sai niinku ihan vaan ottaa sieltä kauhalla ja sitten panna pussiin sitten syödä.